Täällä videon kommenteissa väki kysyy, että mikä vitun huumeruisku tuolla on. Äijät, äijät. Ei tää on mikään huumeruisku, tää on lämpötahnaa tietokoneeseen. Et ne huumeet on täällä. Et. Niinku en mä, en mä haluaisi piikittää tätä, et mitä vittua. Hei rakkaat lapsukaiset, tässä videossa me puhutaan muutamasta eri asiasta, joista sais mun mielestä hyvän videon, mutta yksikään niistä aihealueista ei oo yksistään tarpeeksi pitkiä omaan kokonaiseen videonsa. Kuvauksesta löytyy aikaleimat, jos sä halut skipata jotain osia. Aloitetaan Luurin tilanteella. Eli jonkun aikaa sitten Juha Luuri poisti kaikki Niilo 2.2 perkaamistriimit, eikä tulevissa live-striimeissä suostuttu sanallakaan avaamaan, että mikä tilanne on. Mulla on pari eri teoriaa, mitä mä haluan esittää. Ensimmäinen, mitä näkee aika paljon kommenteissa, on että Mahunkivene olisi ilmoittanut Luurin työnantajalle kiusaamistriimeistä, ja tämän takia homma olisi lopetettu. Kannattaa tässä kuitenkin muistaa, että kyseessä on asioita, mitä joku on sanonut YouTube-kommenteissa. Eli lähteen luotettavuus on käytännössä nolla. Mutta mun mielestä tää kuulostaa ihan uskottavalta, varsinkin kun Luuri ei ole sanallakaan maininnut syytä perkauksien poistoon. Sitten toinen vaihtoehto, mikä kävi mielessä, olisi se, että Livestreamia olisi otettu alas kiusaamisesta, sillä saatatte muistaa, kun Leafin kanava poistettiin, kun tämä teki joku 12 video Pokimanesta. Youtube saattaa siis katsoa useita kymmeniä niilon perkausvideoita aika pahalla. Mä kuitenkin uskon, että Luuri olisi saattanut valittaa asiasta, jos YouTube päättikin, että kyse oli kiusaamisesta, eikä olisi vaan ollut hiljaa. Sitten mun viimeinen peliteori on, että niillä on saattanut ottaa yhteyttä poliiseihin, jotka olisivat sitten käskeneet luurin lopettaa. Tää kanssa selittäisi, miksi luuri ei haluaisi kommentoida asiaa. Mutta kuten mä sanoin, asiasta ei ole varmuutta, joten tää kaikki on vaan arvailua tässä vaiheessa. Tähän saattoi siis loppua pannuhuoneessa pauhaaminen ja vaimalta salaajuominen. Rip. Tiedättekö, mulle usein kerrotaan kommenteissa, että mun kanava on ihan kuollut. Mutta mä muistan vielä, kun mä mittasin mun kanavan kasvua sillä, kuinka kauan uudella videolla kesti saada 100 näyttökertaa. Jossain vaiheessa mun videot sai viikon aikana 100 näyttökertaa, sitten yhden vuorokauden kuluessa, mutta nykyään heti, kun mä lataan videon ja siitä lähtee ilmoitukset, niin sillä on 100 näyttökertaa. Niin kun aivan välittömästi. Mun pointti on se, että vaikka mä en revikkään semmosia hulluja näyttökertoja niin ennen, niin silti ainakin joku 10-30 000 ihmistä katsoo mun jokaisen videon, ja no välillä huomattavasti useampikin. Mä oon kuitenkin tehnyt videoita 11-vuotiaasta asti, eli nyt 9 vuotta, ja mä oon nähnyt hyviä ja huonoja kausia näyttökertojen kannalta. Mutta mä uskon, että niin kauan, kun mä yritän vaihdella millaisia videoita mä pistän ulos, niin jossain vaiheessa mä löydän taas jonkun semmosen kultaisen videoformaatin, mitä on hauska tehdä ja mitä tosi moni ihminen haluaa katsoa. Mä oon kuitenkin tehnyt sen jo useampaan kertaan. Mä myös haluan tehdä vaan semmosia videoita, mitä mä itse haluan tehdä. Mikä tarkoittaa, että ei paskanneta joka päivä ulos uutta kommentaarivideota, jotka on tosi suosittuja, vaan välillä ladataan Bemari-projektia, vaikka se saakin kolme kertaa vähemmän näyttökertoja. Ja ehkä vielä joku päivä mä saavutan sen 100 000 tilaajan playbuttonin, joka on ollut mun tavoite tässä nyt jo yhdeksän vuotta. Mutta kuitenkin näiden videoiden tekeminen on vieläkin rahallisesti kannattavaa, ja mä oikeesti nautin näiden editoimisesta, ja mä oikeesti tykkään lukea ihmisten kommentteja. Mä niinku aina luen kaikki kommentit. Eli jos sä oot joskus kommentoinut jotain mun kanavalle, ja se kommentti ei ole mennyt lootaan, niin mä olen varmasti lukenut sen. Te olette saattanut huomata, että videon taustalla pyörii naisten cs gameplaytä Mä olen nyt ehkä pelannut neljä peliä Valoranttiin, ja täytyy sanoa, että se on kyllä jotenkin tosi härski peli. Tuntuu, että tähän on vaan pistetty CSN asemekaniikat ja Overwatchin hahmot, ja niistä on tehty semmonen ihmissekotus. Ja oikeasti jotkut hahmot on ihan suoraan Overwatchista revittyjä. On se huora, joka pistää jääseiniä ylös. On Reaperi, joka on tommonen varjo hupparijävä jonka yksi abilityistä on sille teleportata varjona. Sitten on Hanso, jolla on jousipyssy, jolla voi ampua nuolia, jotka paljastaa vihollisia seinien takaa. Sitten siellä oli kai joku midgetti, joka rakentaa turretteja ja silleen. Näitä saattaa olla vielä tosi monta enemmän. Mutta niin kuin mä sanoin, mä oon pelannut vain neljä peliä, niin mä en tiedä kaikkia hahmoja, mitä tässä pelissä on. Tai edes niinku, murto osaa, mä no, tiedän ehkä neljä. <tosikin> tässä on niinku, CSN asemekaniikat, paitsi aseilla sprejaaminen on tosi paljon helpompaa kuin CS. :ssä. Ja sitten tässä on hahmot suoraan Overwatchista, mutta abilityt ei vaikuta läheskään niin paljon. Mutta ainakin tää on perinnyt CSLta sen, että se ei vaan toimi. Noiden neljän pelin aikana. Servut on kaatunut joku kaksi kertaa silleen, että ei vaan voinut pelaa enää. Että ripuli kautta viisi. On taas aika hyvät aiheesta seuraavaan. Tää on nyt vähän random, mutta miksi Transut pistää mulle kuvia niiden persereijistä? Tää on siis asia, mikä on tapahtunut useampaan eri otteeseen eri ihmisten kanssa. Ainakin joku kolme-neljä kertaa. Niinku mä en ole menettämässä mun yöunia jonkun kiveksistä ja persereijästä, mutta on vaan tosi huvittavaa, että näin on käynyt niin monta kertaa. Miettikää nyt kun ootte vaan ulkona ja avaatte Snapin ja sit siellä on tämmönen. Sitten tää jäbä vielä sanoo, että mä en saa haukkua sitä. Mulla on semmonen vinkki ihmisille, että jos te pistätte tämmösiä kuvia vaan kysymättä lupaa ensin, niin on kaksi asiaa, mitä te voitte olettaa, että tapahtuu. Yksi, kuvasta otetaan screenshotti ja sitä jaetaan eteenpäin. Kaksi, sua haukotaan. Mut anyways, mieti kuin hyvältä tuntuu, jos voisin nuolla sun persettä ja sun kasseja. Mutta joo, nyt on hypitty randomaiheesta randomaiheeseen. Mä jätän teille tähän loppuun pari suurta elämän viisautta, jotka varmasti mullistaa teidän elämän. Elämässä saa random randomkortit, osaan vitun paskoja, osaan hyviä, mutta niillä on vaan pakko pelata, koska sä et voi koskaan tietää kuinka paskat kortit muilla on. Suorastaan kaunista ja tosi filosofista. Tän takia meitsi on hyvä pelaa Uuno. Elämä on co-op eikä single player. Me ulos ja hommaa kavereita läskipas. Mutta joo, mä muistin just, että kaikki mun viholliset tulevat tuhoutumaan ja kärsimään loputonta tuskaa. Eli tilaa kanava ja tykkää videosta tai joudut tuhoutumaan ja kärsimään. Hei hei! Ja mä puhun tähän vielä ihan muutaman sekunnin, niin te voitte katsoa tän tosi eppisen klutsin tässä lopussa. Vau, wow, meitsi vaan voitti.